Ajankohtaista. Luonnonkosmetiikkaa tarvittaessa 500 purkin päivävauhtia. Kruunupyyläinen Pauliina Åkerlund tekee yksin palkittua kosmetiikkaa. Pauliina Åkerlund valmistaa ihonhoitotuotteita luonnon aineksista kuten ohdakeöljystä, mehiläisvahasta ja kehäkukista Kruunupyyn keskustassa sijaitsevissa tuotantotiloissa. Kuva, Jukka Lehojärvi. Työ ja intohimo kulkevat käsi kädessä kruunupyyläisen Pauliina Åkerlundin yritystoiminnassa. Pirkko Hökkulla. Keski-Pohjanmaa. Torstai 18. tammikuuta 2024, kello 7.00 päivitetty. Torstai 18. tammikuuta 2024, kello 9.26. 0. Kruunupyyn keskustasta löytyy lokaali, jossa syntyy luonnonkosmetiikkaa tarvittaessa 500 purkin päivävauhtia by iNordic Eco Cosmetics. Alusta loppuun käsityönä tapahtuvassa valmistuksessa maksimikapasiteetti täyttyykin tuosta, sillä ilmeensä uudistaneen yrityksen tuotteilla riittää mukavasti kysyntää. Se luonnollisesti ilostuttaa yrittäjä Pauliina Åkerlundia, kun pienenäkin toimijana on alalla mahdollista pärjätä. Tekeminen on noteerattu muuallakin. Viime marraskuussa Nordic Organic Food Fair messuilla Malmössä Åkerlundin yritys repäisi finaalipaikan granaattiomenan tuoksuisella hajuvedellä. Joulukuussa oli kunnia pokata Kruunupyyltä kunnan historian ensimmäinen kestävän kehityksen palkinto. Työtään intohimoisesti rakastava yrittäjä tekee omistamissaan toimitiloissaan kaiken itse, tilauksista ja tuotteiden valmistuksesta pakkaamiseen ja etikettien kiinnittämiseen, tuotekuvauksista nettikauppaan. Mainosjuttu jatkuu mainoksen jälkeen. Mainos päättyy. Yksin yrittäjänä saan pitää kaikki narut omissa käsissä. Tiedän missä, miten, miksi ja milloin mennään. Kustannuksia säästyy ja päätöksentekokin on joustavaa, naurahtaa Pauliina Åkerlund. Yhtä lailla on ilo nähdä yrityksen kasvu ja jossain vaiheessa myös henkilökunnan kasvavan. Neliöt jakautuvat myymälän, yhdistetyn konttorin, pakkaamon ja varaston sekä tuotantotilan kesken. Laajennusvaraa ei juurikaan löydy, minkä Åkerlund näkee muutoin toimivan paikan ainoana miinuksena. Lisätilalle saattaa nimittäin tulla tarve jos ja kun suunnitelmat hoitolan perustamisesta toteutuvat. Mainosjuttu jatkuu mainoksen jälkeen. Mainos päättyy. Yhtenä missiona on myös yleisesti tietoisuuden lisääminen pohjoismaisesta ihonhoidosta. Pauliina Åkerlund rakastaa työtään luonnonkosmetiikan parissa. Omat toimitilat jakautuvat myymälän, yhdistetyn konttorin, pakkaamon ja varaston sekä tuotantotilan kesken. Kuva, Jukka Lehojärvi. Yrittäjän elämä on 33-vuotiaalle Åkerlundille entuudestaan tuttu juttu. Ennen ekokosmetiikkaa hän pyöritti 10 vuotta omaa kampaamoa ja kosmetologihoitolaa reilun kiven heiton päässä Herberts HUS palveluasunnoilla, kunnes tuoksuyliherkkyys pakotti lopulta suunnan vaihtoon. Aloin reagoida kampaamon ja hoitolan tuoksuihin ja kemikaaleihin voimakkaasti, hengenahdistuksella, päänsäryllä ja nenäverenvuodolla. Ensin epäiltiin astmaa, mutta kyse olikin tuoksuyliherkkyydestä eikä jatkaminen työssä samojen tuotteiden parissa tullut enää kyseeseen, muistelee Pauliina Åkerlund vuotta 2021. Siirryin käyttämään pelkästään tuoksuttomia tuotteita. Oireethan eivät ole pelkkiä muistoja, vaan ne kulkevat mukana jatkuvasti. Nyt vaan tiedän, mihin ja miksi reagoin. Mainosjuttu jatkuu mainoksen jälkeen. Mainos päättyy. Hajuvesi Malmöön messuja varten oli piristävä kokeilu, mutta tuoksuihin ei ole tarkoitus panostaa tällä hetkellä enempää. Kun yksi ovi sulkeutui vuonna 2021, toinen avautui Pietarsaaren suunnasta. Ja kun kerran kolkutusta kuului, päätti yrittäjä avata oven ja vuonna 2021 loppuvuodesta ostaa luonnonkosmetiikkaa Pietarsaaressa kotikeittiössä pienimuotoisesti valmistaneen Tuhannes Handemade, yrityksen Maria Nylundilta. Valikoimaan kuului omistajanvaihdoksen aikaan kymmenkunta tuotetta,
nyt tuotteita on 40. Nykymuotonsa yritys sai vuonna 2023, kun Åkerlund julkisti uuden nimen alkuvuodesta ja uudistuneen visuaalisen ilmeen syksyllä. Ekologisten ihonhoitotuotteiden valmistuksen aloittaminen ja edelleen kehittäminen tuntui heti oikealta tieltä. Hajuvesi Malmöön messuja varten oli piristävä kokeilu, mutta tuoksuihin ei ole tarkoitus panostaa tällä hetkellä enempää. Fokus on kasvojen ihonhoitotuotteissa. Jatkossa tarkoitus on kehitellä myös kokonainen oma saunatuotesarja ja siihen liittyvät hoitopalvelut. Haluan myös keskittyä käyttämään enemmän suomalaisia raaka-aineita, Pauliina Åkerlund suunnittelee. Eniten menee kasvonhoitotuotteita sekä voidemaisia deodorantteja, joiden valmistuksesta edeltäjä, Tuhannes Handemade, firma, saikin alkunsa vuonna 2016. Aloin reagoida kampaamon ja hoitolan tuoksuihin ja kemikaaleihin voimakkaasti, hengenahdistuksella, päänsäryllä ja nenäverenvuodolla. Ensin epäiltiin astmaa, mutta kyse olikin tuoksuyliherkkyydestä eikä jatkaminen työssä samojen tuotteiden parissa tullut enää kyseeseen, muistelee Pauliina Åkerlund vuotta 2021. Kuva, Jukka Lehojärvi. Yritys tarjoaa ihonhoitoa ruokakomerofilosofialla. Työvälineisiin kuuluu kattilaa, mittakuppeja joka lähtöön ja jykeä talouskone ainesten sekoittamiseen. Niillä syntyy yrittäjän käsittelyssä ruokakomerofilosofialla aineksia voi syödä ihonhoitoon erilaisia kasvoöljyjä, voiteita ja balmeja luonnonmukaisista perusraaka-aineista kuten mehiläisvahasta, kookosöljystä, seivoista, kaakaovoista, rapsiöljystä. Mukaan reilu ripaus valmistettavasta tuotteesta riippuen, kasveja tai yrttejä, tippa eteeristä öljyä, ehkä savea, suolaa. Insiluettelo eli kosmetiikkatuotteiden ainesosalista on lyhyt. Tuotteet eivät sisällä lainkaan vettä. Raaka-aineet ovat ekosertifioituja. Enemmistö kasveista ja yrteistä tulee Ruotsista. Mehiläisvaha on lähituotantoa ja kaurasilkki on suomalaisilta viljelyksiltä. Kehäkukka on esimerkiksi tunnettu hoitavista ja lääkitsevistä ominaisuuksistaan. Paljon käytössä oleva laventeli rauhoittaa, rosmariini puhdistaa, inkivääri lämmittää. Rapsiöljyssä on runsaasti E-vitamiinia, mehiläisvaha suojaa ihoa pitkäkestoisesti ja vaikkapa Shavoi on tunnettu paitsi suojaavistaan myös hoitavista ominaisuuksistaan, Åkerlund kuvailee. Tuoksu hellii aisteja ja tuoksulla on monelle myös terapeuttinen vaikutus. Tuoksu tulee itse raaka-aineesta tai erikseen lisätystä eteerisestä öljystä. Tuoksut jakavat asiakkaita, yksi tykkää sitruunasta, toinen metsästä, kolmas vaniljasta. Valmistusprosessista Åkerlund mainitsee, ettei se sinänsä ole mutkikas. Pitää vain tietää oikeat lämpötilat, eri ainesosat ja niiden tarkat suhteet oikean koostumuksen saamiseksi. Ne taas ovat ammattisalaisuuksia. Kaikille tuotteille pitää tehdä turvallisuusraportti, minkä hoitaa kemisti. Kaikki tuotteet on lisäksi rekisteröitävä EU:n kosmetiikkarekisteriin. Purkitusvaiheessa kruunupyyläisyrittäjä laittaa tuotteisiinsa ylpeänä avainlipun liehumaan merkiksi suomalaisesta työstä. Itselläni oli nuorena akne, jota hoidatutin kosmetologilla ja kalliilla voiteilla. Ongelmaihoa ei Pauliina Åkerlundille ole olemassa, sillä hänen mielestään pitäisi tykkänään lakata ajattelemasta ihoa ongelmana, vaan ihon sen hetkisenä tilana. Usein iho reagoi sisältä tulevaan stressiin ja pahaan oloon. Itselläni oli nuorena akne, jota hoidatutin kosmetologilla ja kalliilla voiteilla. Iho rauhoittui ja normalisoitui lopullisesti vasta kun hylkäsin kaikki kemikaalit ja löysin joogasta sisäisen rauhan. Nyt voin kokemuksesta sanoa myös, että yhdellä tuotteella pärjää pitkälle. Jälleenmyyjiä IM Nordic Eco Cosmeticsilla on tällä hetkellä noin 50, lähinnä Suomen rannikkoalueella sekä Ruotsissa. Verkkokaupan kautta menee paljon tuotteita Tanskaan. Siinä on varmaankin taustalla tehokas verkostoituminen Malmöön messuilla,
Pauliina Åkerlund arvelee. Vapaahetket täyttyvät kotoilulla, koiran kanssa ulkoilulla ja avantoon pulahtamalla oman kotitalon jokirannassa. Rukalle on parkkeerattuna asuntovaunu, jota kohti auton nokkatuon tuosta suunnataan yhdessä avopuolisoyrittäjän kanssa. Fakta IM Nordic Eco Cosmetics. Luonnonkosmetikkaan keskittynyt yritys Kruunupyyssä. Yritystä johtaa Pauliina Åkerlund, joka on koulutukseltaan kosmetologi, kampaajaparturi sekä lääkinnällinen jalkahoitaja, ja hänellä on myös yritystalouden tutkinto. Pauliina Åkerlund osti pietarsaarelaisen 1000 Handemade-yrityksen loppuvuodesta 2021. Nykymuotonsa yritys on saanut vuoden 2023 aikana KUN uusi nimi ja uusi visuaalinen ilme julkistettiin. Ajankohtaista. Hyvinvointi. Kommentoi.